Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Suomen Pankin rahamuseoon. Olen Rickard Brander Pankin viestinnästä. Tänään meillä on vuorossa keskustelutilaisuus teemalla menestyvät ja taantuvat alueet Suomessa. Illan tilaisuus on osa Suomen Pankin ohjelmaa 100-vuotisen Suomen juhlavuotena. Illan keskustelua vetää johtokunnan neuvonantaja Lauri Kajanoja Suomen Pankista. Lauri on keskeinen virkamies meidän organisaatiossa, kun valmistellaan Suomen Pankin kannanottoja kotimaan talouspolitiikkaan. Tänään Laurilla on vierainaan johtava taloustutkija Signe Jauhiainen Kelasta. Tervetuloa. Professori Rauli Svento Oulun yliopistosta sekä vanhempi ekonomisti Jarkko Kivistö Suomen Pankista. Teemme keskustelusta videonauhoitteen, jonka julkaisemme Rahamuseon nettisivuilla myöhemmin tällä viikolla. Nauhoituksen takia pyydän, että kaikki puheenvuorot esitetään mikrofoniin. Ja ennen kuin siirrän puheenvuoron Laurille, niin haluan muistuttaa, että ensi viikolla meillä on kaksi tilaisuutta Rahamuseossa. Tiistaina, ensi viikon tiistaina kello 17 on Studio Monetaria -tilaisuus, jossa Peik Granlund finanssivalvonnasta esitelmöi. Ja sitten torstaina, ensi viikon torstaina, meillä on ylimääräinen Talouskirja Nyt-tilaisuus, jossa 4.5. siis, jossa teemana on Paavo Löppösen teos Vapauden markkinat, uusliberalismin kertomus. Ja sitä keskustelua tämän kirjailijan kanssa vetää Suomen Pankin johtokunnan entinen neuvonantaja Antti Suvanto, ja keskustelukumppanina on myös emeritusprofessori, akateemikko Ilkka Niiniluoto. Eli tervetuloa tähän Rahamuseoon myös ensi viikolla kaksi kertaa. Nyt Lauri, ole hyvä. Kiitos Rickard. Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tänne Rahamuseoon. Tänään täällä tosiaan keskustellaan Suomen eri alueiden talouskehityksestä. Suomessa on alueita, joilla menee taloudellisesti hyvin, ja sitten on niitä, joilla menee aika paljon heikommin. Ja nyt viimeksi, voi sanoa, että viimeksi kuluneen 10 vuoden aikana aika moni alue on kohdannut erilaisia kielteisiä taloudellisia häiriöitä. Sellaisia häiriöitä, joissa työpaikkoja on menetetty ja tuotantoa on menetetty ja tuloja on menetetty. Ja jotkut alueet Suomessa on selvinnyt aika hyvin näistä häiriöistä, ja sitten toiset aika paljon huonommin. Ja tämä on yksi teema, mistä tänään keskustellaan, miksi näin on käynyt. Sittenhän meillä on Suomessa sellaisia alueita, joissa väki vähenee ja ikääntyy. Tämä tuo omat haasteensa sitten näille alueille ja talouskehitykselle. Kainuussa henkeä kohti laskettu tuotanto on noin puolet siitä, mitä se on Uudellamaalla. Yksi näihin kysymyksiin liittyvä asia on se, että millä tavalla me turvataan työllisyys ja talouden hyvinvointi myöskin näillä alueilla, joissa tosiaankin tilanne on tässä suhteessa heikompi. Meillä on tosiaankin kolme, niin kuin Rickard sanoi, niin kolme asiantuntijaa keskustelemassa näistä kysymyksistä, Signe Jauhiainen, Rauli Svento ja Jarkko Kivistö. Ja he on kaikki ekonomisteja, joten se, mitä me täällä puhutaan, niin se on pohjautuu osittain epäilemättä sitten ikään kuin siihen meidän osaamiseen, taloustieteeseen, siitä vedettäviin johtopäätöksiin. Joskus me voidaan erehtyä käyttämään jonkinlaista meidän alan jargonia, mutta me pyritään välttämään sitä. Ja huutakaa sitten väliin, jos menee ihan käsittämättömäksi tässä suhteessa, sikäli kun paikalla on ei-ekonomisteja. Tämän tilaisuuden kulku on sellainen, että ensin keskustellaan panelistien kanssa ja sitten tilaisuuden lopulla on mahdollisuus yleisökysymyksiin. Ja me lopetetaan tämä tilaisuus 6:00. Mutta mennään tähän alueelliseen talouskehitykseen Suomessa. Usein sanotaan, että Suomi on jakautumassa tai jakautunut jyrkästi kahden erilaisen talouskehityksen alueisiin. Kuitenkin kun katsoo tilastoja, niin itse asiassa 2000-luvulla näyttää siltä, että erot henkeä kohti laskutussa tuotannossa on pysynyt suurin piirtein ennallaan
eri maakunnissa. Ja itse asiassa, jos katsotaan kotitalouksien tuloja, ne on nämä erot eri maakuntien välillä on vähän pienentyneet, ei kasvaneet. Eli onko tämä itse asiassa totta vai myytti, tämä ajatus siitä, että Suomi on jakautumassa jyrkästi erilaisiin alueisiin? Onko sulla Rauli tähän näkemyksiä? Kiitos, hyvää iltaa kaikki. Erittäin, erittäin mielenkiintoinen ja tärkeä kysymys. Pitkäänhän aluetaloustieteen piirissä oli vallalla ihan todelliseen kehitykseen perustuen se näkemys, että maailma on ikään kuin piikikäs. Ja sillä tarkoitettiin sitä, että jos maailmankartalle sijoitettiin ne kohdat, joissa innovaatioita syntyy hyvin, joissa tuottavuus on korkeaa, joissa taloudellinen kasvu on hyvällä mallilla, niin ne piikit kaikki sijoittuu maailman metropooleihin ja niiden läheisyyteen. Mutta nyt sitten vuosituhannen jälkeen niin tämä kuva on alkanut muuttua niin, että aika laajasti vallitsee jo se käsitys, että itse asiassa nämä niin kuin parhaassa iskussa kehityksen ja kasvun kannalta olevat alueet ei enää olekaan näitä kaikkein suurimpia metropolialueita, vaan ikään kuin siinä seuraavassa korissa olevaa porukkaa, että niitä hyvän kehityksen piikkejä alkaa tulla muuallekin maailmassa kuin ainoastaan näihin isoihin keskittymiin. Ja mä uskon kyllä, että Suomessa on tätä samankaltaista kehitystä menossa, että maakuntien kasvukeskukset, ne johtavat keskittymät siellä, niin ne on pääsemässä ainakin useissa eri maakunnissa hyvään vauhtiin ja vetoon, ja siellä on niin sanotusti paljon hyvää pöhinää. Ja silloin tietysti, kun on näin, niin tämähän on sitten helposti yksi syy aiheuttamaan sellaista kehitystä, että näitä tuloerojen tasaantumista on näkymässä maakuntien välillä. Mutta tietysti maakunta on hirmuisen iso yksikkö, että on sitten ihan mahdollista, että tämä eriarvoistuva kehitys on siirtymässä sinne maakuntien sisään. Ja tietenkin nyt sitten tämä maakuntauudistus tulee olemaan hyvin mielenkiintoinen asia tässä näkökannassa, että jos tämä vaalijärjestelmä semmoisena kuin sitä nyt esitetään tulee voimaan, niin kyllä se on aika selvää, että siellä niin kuin poliittinen valta alkaa keskittyä näihin kasvukeskuksiin, maakuntakeskuksiin, ja miten se sitten taas heijastuu sinne laita-alueille, niin on asia, joka jää nähtäväksi. Haluatko Signe tai Jarkko kommentoida tämä? No joo, sen verran voisin kommentoida, että varmaan osa syy siihen, minkä takia erot näyttää kavenevan tai ei kasvavan niin vauhdikkaasti, on se, että Suomi on kärsinyt pitkästä taantumasta, eli taantuman aikana sitten ei ole enää niin kovasti sitten erot kasvaneet, että sitten jos talous lähtee vauhdikkaaseen kasvuun, niin sitten tietysti voi käydä niin, että menestyvät alueet saa niin kuin lisää vauhtia koneeseen ja ottavat sitten etumatkaa sitten muihin alueisiin. Sitten ehkä sitä mietin, kun puhuit siitä, että miten alueet on, tai ajatellaan, että alueet on niin erilaisia ja että se elämä olisi hyvin erilaista ja jakaudutaan kahtia ja näin, niin mä luulen, että myös tämä ikärakenne ja muuttoliike ja tällaiset kysymykset vaikuttaa siihen, että se tavallaan se elämä ja ne keskeiset yhteiskunnalliset kysymykset on ehkä sitten tosi erilaisia eri alueilla. Niillä alueilla, joissa väestö vanhenee ja vähenee, niin sitten esimerkiksi palveluiden turvaaminen niin kuin muodostuu aika keskeiseksi kysymykseksi. Ja sitten näillä kasvavilla alueilla sitten on toisenlaiset kysymykset. Et ehkä tämä niin kuin ikärakennemuutos on sellainen, joka jotenkin alleviivaa niitä eroja. Niin tässä suhteessa varmaan tosiaan kehitys eriytyy. Jos ajatellaan ihan tätä kotitalouksien tulojen kehitystä tässä 2000-luvulla, niin tietysti tämä pitkään jatkunut talouden heikko kehitys, se varmaan osaltaan siihen vaikuttanut. Ja se vaikutushan on ollut varmaan osittain sellainen, että kun meillä on
verojärjestelmä, joka kotitalouksien välillä tasaa ikään kuin osaltaan tuloeroja. Hyvätuloiset maksaa enemmän tuloveroa kuin pienituloiset. Ja toisaalta meillä on myöskin tulonsiirtojärjestelmä, kun jäät työttömäksi, saat työttömyyskorvausta ja kun olet eläkkeellä, niin saat eläkettä. Ja mun käsitys on se, että nämä sellaisilla alueilla, joissa on taloudellisesti huonommin, tai sanotaanko sellaisella alueella, jossa on mennyt taloudellisesti suhteessa huonommin kuin aikaisemmin, nimenomaan tämän talouden ikään kuin suhdanneluontoisen väliaikaisen heikkouden takia, josta nyt viimeisen 10 vuoden heikkoutta voi pitää väliaikaisena, niin näillä alueilla itse asiassa nämä alueet, kuten esimerkiksi Uusimaa, on sitten sellaisia, joissa toisaalta sitten nämä eläkkeet ja esimerkiksi eläkemenot ei ole kasvaneet yhtä paljon. Ja tavallaan se, että jos jollain alueella menee heikommin, niin tämä ikään kuin tulonsiirtojärjestelmä ja verojärjestelmä ikään kuin automaattisesti jonkin verran tasaa näitä vaihteluita. Tämä pitää ilman muuta paikkansa, että jo 2015, jos esimerkiksi katsoo, että miten arvonlisäys jakautui ja arvonlisäyksen kasvu, minkälaista se oli eri maakunnissa, niin siellä on Pohjois-Pohjanmaa ja Etelä-Savo on siellä peränpitäjinä kaikkein niin kuin huonoimmassa tilanteessa. Mutta sitten jos verrataankin käytettävissä olevien tulojen perusteella, eli sen jälkeen kun koko tämä tulonsiirtojärjestelmän on annettu toimia, verot ja tulonsiirrot, kaikki mitä siellä on alueiden välillä siirtynyt, niin Pohjois-Pohjanmaa ja Etelä-Savo molemmat hyppää valtakunnan keskiarvon yläpuolelle. Eli se on aika merkittävä muutos. Ja totta kai tämä tulonsiirtojärjestelmä, vaikka meillä ei mitään semmoista tiettyä omaa järjestelmää, joka alueellista epätasa-arvoa ikään kuin tasoittamaan olisi luotu, niin olekaan, niin joka tapauksessa se, miten meillä on tulonsiirtojärjestelmä on rakennettu, niin se ihan luontojaan myöskin toimii alueellisena tasaajana. Mutta en mä siltikään niin kuin usko, että tämä alueiden välinen tasaantuminen niin olisi pohjimmiltaan, että sen keskeinen ajuri olisi tämä tulonsiirtojärjestelmä. Kyllä siellä niin kuin taloudellisissa aktiviteetissakin tapahtuu positiivisia ja myönteisiä asioita. Joka tapauksessa monella alueella, niin kuin nyt on paljon puhuttu, että rannikkovyöhyke Suomessa on nyt tämän hyvän taloudellisen kehityksen kärjessä ja veturina, niin ei se perustu tulonsiirtoihin, kyllä siellä tapahtuu ihan todellisia hyviä asioita. Aivan, että viime aikoina on paljon puhuttu tuloerojen kehityksestä, että kotitalouksien välillä tuloerot on kasvaneet, ja yksi tilastofakta on sellainen, että meillä on kohtalaisia tuloeroja eri maakuntien välillä, eri Suomen eri osien välillä. Itse asiassa niiden merkitys kotitalouksien niin kaiken kaikkiaan tuloerojen kannalta on hyvin vähäinen. Että se, mistä kotitalouksien tuloerot tulee, niin ne ei juurikaan tule sieltä ikään kuin eri alueiden välisistä tuloeroista, vaan kunkin alueen sisällä vallitsevista tuloeroista. Ja itse asiassa tässä suhteessa, niin kun meillä on 90-luvulta lähtien tuloerot kaiken kaikkiaan kasvaneet, niin ainakin 2000-luvulla on tosiaankin nämä alueiden väliset tuloerot vähän pienentyneet. Nyt meillä kuitenkin, jos katsotaan sitten näitä alueita Suomessa, niin meillä on sellaisia alueita, joissa on mennyt huonosti nyt viimeisen 10 vuoden aikana ja 2000-luvulla ylipäänsä. Ja yksi mielenkiintoinen kysymys on se, että miksi näillä alueilla on mennyt huonosti. Se varmaan liittyy osittain niihin ikään kuin kielteisiin häiriöihin, mitä eri alueet on kohdanneet. Mutta selvästi näyttää siltä, että toiset alueet on pystynyt ikään kuin selviämään paremmin niistä negatiivisista ikään kuin häiriöistä kuin toiset. Jarkko, sä oot jonkin verran näitä asioita selvittänyt. Pystytkö kiteyttämään jollain tavalla sitä, että miksi eri alueet on pystynyt ikään kuin selvittämään paremmin kuin toiset näitä ikään kuin kielteisiä häiriöitä, tehtaiden sulkemisia, toimialakohtaisia, yrityskohtaisia häiriöitä? Joo, eli jos mennään vähän niin kuin sen maakuntatason alapuolelle sinne seutukuntatasolle, niin aletaan havaitsemaan jo niitä eroja enemmänkin. Eli meillä on 70 seutukuntaa, joten
tietysti se asettaa vähän haasteita niin kuin tilaston perkaamiselle, mutta se mitä siellä näkyy nyt niin kuin 2000-luvun aikana, niin on selkeästi tämä meidän rakennemuutos, mikä tietenkin koko Suomea on kohdannut. Toisaalta niin kuin se jakaantuu kahteen periodiin, eli se 2000-luvun alkupuolisko sinne finanssikriisiin saakka oikeastaan, jolloin tämä rakennemuutos kosketti enemmänkin metsäteollisuutta. Ja nimenomaan nämä metsäteollisuuden tuotannon leikkaukset sitten hyvinkin ankarasti kohteli joitakin tehdaspaikkakuntia. Siellä on niin kuin Kouvola, Äänekoski, Kemijärvi, näitä tunnettuja tapauksia, joissa se vaikutus oli hyvinkin suuri. Eli niissä tapauksissa usein oli kyse suhteellisen pienistä paikkakunnista, joissa tällä yhdellä teollisuuden haaralla oli varsin merkittävä rooli ja hallitseva osuus. Ja niissä usein se sopeutuminen on ollut sitten vaikeaa ja hidasta. Jonkun verran näkyy sitten semmoista, että jos siellä nyt on sitten ollut vähän muutakin teollisuutta, esimerkiksi Jämsä on esimerkki siitä, että kun alueella on myös metalliteollisuutta kohtuullisen hyvin, niin näistä paperisellutehtaista pystyttiin siirtymään sitten varsinkin niin kuin tukitoimista siirtymään sinne toisen teollisuuden piiriin, jos ajatellaan vaikka jotain hitsareita ja muita. Eli siinä mielessä yksi tämmöinen piirre on, että jos alueen elinkeinorakenne on monipuolisempi, niin se pehmentää näitä iskuja. Sitten 2000-luvun loppupuolella, tai nyt sanotaan tähän asti, mitä nyt sitten vuonna 2009 ja siitä eteenpäin tapahtunut, niin tämä rakennemuutos kosketti erityisesti elektroniikkateollisuutta ja tietenkin tämä Nokia oli siellä nyt sitten murheenkryyninä. No, Nokian alasajo, ei sanota alasajo, vaan toiminnan supistaminen, niin kohdistuikin enemmän kaupunkialueisiin. Eli siellä oli Helsinki, Tampere, Oulu, oli työllisyysmielessä suuria menettäjiä. Toki Salo oli sitten ihan oma lukunsa siinä tarinassa, ja se on tietysti sinänsä mielenkiintoinen keissi. Mutta kuitenkin niin, että kun näissä kaupungeissa ne työllisyysvaikutukset oli suuria, niin näyttää kuitenkin siltä, että sitten kun katsotaan sitä työllisyyden kehitystä sitten vähän pidemmälle, niin siellä on kuitenkin toivuttu siitä paljon paremmin, eli se työllisyys on jo suurempi kuin mitä se oli silloin kun se oli alimmillaan finanssikriisin jälkeen. Eli tavallaan tämä vahvistaa vain sitä edellä sanottua johtopäätöstä, että tavallaan tämmöinen tietty resilienssi ja kestokyky alueen elinkeinorakenteen monipuolisuus auttaa sitä sopeutumista. Rauli. Täsmälleen näin, että me yritettiin ihan tutkia sitä, että mikä tämän elinkeinorakenteen monipuolisuuden vaikutus alueen kasvumahdollisuuksiin on, ja nimenomaan tällä seutukuntatasolla Suomessa. Ja osoittautuu meidän tutkimuksen pohjalta, että on juuri näin, että elinkeinorakenteen monipuolisuuden lisääntyminen voimistaa mahdollisuuksia taloudelliseen kasvuun ja sitä kautta tietysti työllisyyden paranemiseen ja ylläpitämiseen. Mutta sitten hyvin mielenkiintoisesti onkin niin, että siellä on ikään kuin paras kohta olemassa, jonka jälkeen, jos elinkeinorakenne edelleen monipuolistuu, niin siellä ei enää pystytäkään niitä verkostovaikutuksia ja synergiavaikutuksia ottamaan hyödyksi, vaan ne kasvuvaikutukset alkaa pienentyä. Ja sitten vielä mielenkiintoisesti, että tämä käännepiste on sitä niin kuin pienemmällä monipuolisuuden tasolla, mitä pienemmästä alueesta on kysymys. Helsingin pääkaupunkiseutu tietysti ikään kuin kantaa suurempaa monipuolisuutta ja suurempi monipuolisuus kantaa tätä aluetta kuin mitä siellä Jämsässä tai Äänekoskella. Ja siitä tietysti saa semmoisia aika mielenkiintoisia sitten
kiinnekohtia siihen, että mitä tällä niin sanotulla älykkäällä erikoistumisella tarkoitetaan, että sen täytyy olla hyvin erilaista eri puolilla maata. Ja siinä sitten niin kuin tarvitaan älykkyyttä sen älykkyyden toteuttamisessa. Se ei ole ihan helppo. Eli nyt sä varmaan puhuit ikään kuin semmoisesta pidemmän aikavälin kasvupotentiaalista ja ikään kuin semmoisesta dynaamisuuden potentiaalista, että on hyvä, että joku alue, sen talous jonkin verran erikoistuu, mutta ei liikaa. Juuri näin. Näin niin kuin pidemmän aikavälin kasvuedellytysten kannalta. Täsmälleen. Yksi kysymys, joka liittyy sitten näihin häiriöihin, että jos jollain yrityksellä menee huonosti, jos on toimialalla menee huonosti, niin millä tavalla se alue siihen sopeutuu, niin periaatteessa voisi ajatella, että jos meillä yksi yritys tai yksi toimiala kokee jonkun kovan iskun, niin tietotaus on hyvä niille muille toimialoille siinä mielessä, että vapautuu lisää työvoimaa niiden käyttöön. Ihmisiä, joilla varmaan usein on perhe, asunto tällä alueella ja jotka sieltä etsii töitä. Mutta toisaalta meillä on tietysti semmoinen vaikutus sitten, että jos kun tähän niin kuin negatiiviseen häiriöön, jos se on tarpeeksi iso, niin siihen liittyy sitten myöskin se, että sen alueen tulot pienenee. Eli silloin se tavallaan mahdollisesti se kysyntä heikkenee sille tuotannolle, joka nimenomaan tuottaa sen alueen käyttöön. Pystyykö tästä kenties sanomaan jotain niin kuin yleistettävää sen suhteen, että kumpi näistä, missäköhän tilanteessa kumpi tilanne tai kumpi efekti voisi ikään kuin dominoida? Että onko se hyvä vai huono näiden muille elinkeinoille se, että vaikkapa joku teollisuuden ala heikkenee? Tämä voi olla aika vaikea kysymys. Se on varmaan hyvin niin kuin tapauskohtainen kysymys, että jos mä itse katson sitä Oulun näkökulmasta, niin Ouluhan on hyvin niin kuin tyypillinen esimerkki tästä tilanteesta, että shokkivaikutus iskee yritykseen, joka on erittäin hallitsevassa asemassa siellä sen kaupungin tuotantorakenteessa, että Nokia parhaimmillaan työllisti 6000 ihmistä Oulussa. Ja ihan siinä Oulun ympäristössä, niin kaiken kaikkiaan siinä mobiilitietoliikenne-klusterin piirissä oli 15 000 ihmistä. Ja sitten hyvin nopeasti 2009-2012 niin Nokia irtisanoi 3 500 ihmistä sieltä. Totta kai se on niin kuin hirmuinen isku ja samaan aikaan tosi hyvä mahdollisuus. Mutta että kyllä Oulussa kehitys oli Nokian kasvun myötä mennyt siihen, että siitä oli tullut hyvin keskeisesti elektroniikkateollisuuteen keskittyvää aluetta. Sillä tavalla, että ihan ilmeisesti kaikkia niin kuin näitä mobiiliteknologian hyödyntämismahdollisuuksia muilla toimialoilla. Ei niin kuin systemaattisesti yritetty ottaa käyttöön. Ja siinä mielessä se oli niin kuin liian kapea sillä hetkellä se Oulun toimialarakenne tähän perusteknologiaan suhteutettuna, kun tämä shokki iski. Mutta sitten kun alueen kannalta positiivisesti ja myönteisesti, niin se osaaminen kuitenkin jäi sinne alueelle. Ja siellä oli osattu varautua kuitenkin siihen, että oli mietitty, että mitkä ne olisi ne alueet, joilla mobiiliteknologiaa voisi ruveta sitten nopeastikin soveltamaan terveysteknologiassa, ympäristöteknologiassa, painettu elektroniikka, tämän tyyppisiä alueita, niin hyvin nopeasti nämä Nokialta irtisanotut insinöörit alkoi perustaa yrityksiä näiden uusien toimintojen ympärille. Että siellä on siis yli 200 startuppia on perustettu vuodesta 2012 lähtien ja edelleen niin kuin aivan valtaosa niistä on hyvissä voimissa ja toimii. Ja nyt se tavallaan tapahtuu sitten se laajentuminen muille toimialoille, mutta se on mennyt ikään kuin tälleen kriisiytymisen kautta siellä. Miten niin tässä, jos ajatellaan, että se Oulu on tietyllä tavalla esimerkki siitä, että on tullut tällainen iso negatiivinen isku, sitten on päästy takaisin, se alue on ikään kuin päässyt aika vahvasti takaisin jaloilleen, niin ja sä kuvasit sitä, että millä tavalla sitten nämä ikään kuin muut toimialat tai ikään kuin
se toiminto, jotka sinänsä ei, niin kuin, ei ole enää mitään tekemistä varsinaisesti sen Nokia matkapuhelintuotannon kanssa, joka siellä alun perin työllisti paljon ihmisiä, nämä muut toiminto on kasvanut, niin mikä tässä on ollut jonkinlaisen sen tietoisen kehittämistoiminnan seurausta, ja kuinka paljon on vaan kyse siitä, että ikään kuin luovasta tuhosta siitä, että meillä on ihmisiä, joilla on osaamista ja jotka etsii töitä ja jotka keksii kenties itselleen töitä. No, se on, tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys. Luovaa tuhoa se on mun niin kuin tulkinnan mukaan sikäli, että eihän tietenkään niin kuin Nokian vaikeudet millään tavalla johtunut siitä, että siellä Oulun alueella olisi syntynyt jotain Nokialle kilpailevaa toimintaa. Kyllähän Nokian vaikeudet tietysti johtui siitä, että Apple ja Samsung alkoi valtaamaan maailmanmarkkinaa ja Nokia ei sitten tietysti syystä johtuen siihen päässyt mukaan. Ja se luovan tuhon elementti tuli ikään kuin ulkoa päin, että kilpailijat vaan kerta kaikkiaan pärjäs paremmin. Mutta sitten siellä alueella niin kuin monesti maailmassa on näin, että sattumalla on oma roolinsa, niin tässäkin, että itse asiassa on niin, että korkeakoulujärjestelmän ensimmäisen uusiutumisaallon aikaan silloin 2000-luvun alussa, silloisessa opetusministeriössä oli vallalla sellainen suunnitelma, että Oulusta tehtäisiin sellainen kokeilualue, missä ammattikorkeakoulu ja yliopisto fuusioita. Ja alueen toimijat, me yliopistossa ja ammattikorkeakoulussakin vastustettiin sitä, mutta sitten kuitenkin totta kai opetusministeriölle piti pystyä osoittamaan, että kyllä me jollakin tavalla täällä vastaamme tähän haasteeseen. Ja vastauksena sitten kehitettiin Oulun innovaatioallianssi, yhteenliittymä, johon tuli mukaan ammattikorkeakoulu, yliopisto, VTT, Teknopolis, Oulun kaupunki, ja jotka sitoutuivat siihen, että lähdetäänpä kartoittamaan, millä alueilla täällä olisi osaamista tämän mobiiliteknologian ja alueella olevan osaamisen laajentamisen kannalta. Se oli ihan niin kuin, se oli hyvin tietty toimenpide ja sieltä identifioitiin näitä potentiaalisia alueita. Sitten myöskin Oulun kaupungin johto oli kyllä hyvin ajan tasalla tässä hommassa, että hyvin aikaisessa vaiheessa, itse asiassa jo ennen Nokian ensimmäisiä irtisanomisia, perustettiin niin sanottu TERVA-työryhmä, johon tuli sitten alueen organisaatioiden, TEMin ja ELYn ja kaupungin ja kaupungin elinkeinojen kehittämisyksikön keskeiset ihmiset, ja nimenomaisena tarkoituksena miettiä, että miten toimitaan, jos kauhuskenaariot alkaa realisoitua. Ja siellä saatiin sovittua sitten varsin hyvää työnjakoa sen suhteen, että mitä tehdään. Että Pohjois-Pohjanmaan liitto otti tehtäväkseen tämmöisten yleisten kasvuedellytysten ja kehitysedellytysten parantaminen. TEMmi puolestaan yritysten edellytysten parantamista ja ELY-keskus sitten ihmisiin liittyvien asioiden hoitamista. Ja sitten kun äkillisen rakennemuutoksen rahaa ruvettiin saamaan, niin sitä pystyttiinkin kohdentamaan sitten näiden instrumenttien osoittamalla tavalla ihan uusiin kohteisiin, joka sitten niin kuin tarkoitti sitä, että yhtä aikaa sen luovan tuhon annettiin pelata, niitä rahoja ei käytetty siihen, että olisi yritetty väkisin ylläpitää jotain Nokian toimintoja siellä, vaan ihan selkeällä päätöksellä ne suunnattiin täysin uusille alueille. Ja sen niin kun politiikan seurauksena nyt voi sanoa, että hämmästyttävänkin hyvin Oulussa korkean teknologian osalta menee. Et silloin parhaimmillaan, kun oli 14 000 työntekijää korkean teknologian piirissä, niin nyt tarkastamattoman huhun mukaan nyt on jo enemmän. Mikä on tietysti tosi hyvä tilanne. Miten tämä tilanne kaiken kaikkiaan näyttää siitä näkökulmasta, että jos me ajatellaan näitä alueita, joilla on ollut sen tapaisia ongelmia kuin mitä esimerkiksi Oulussa, tai sitten muilla ikään kuin muut yritykset tai toimialta kohdalla ongelmia, niin onko meillä jotain tämmöistä yleistä reseptiä sen suhteen, että mitä ikään kuin talouspolitiikan
ikään kuin puolesta sitten voidaan tehdä, mitä kannattaa tehdä, jos tehdään jotain, niin mitä siitä seuraa, tiedetäänkö me jotain tavallaan sellaista, joka pystyisi tavallaan yleistämään ja kiteyttämään vähän tätä ikään kuin oppia, mikä meillä tässä Suomessa on? No varmaan ainakin Raulin puheenvuorosta me voidaan vetää joitain johtopäätöksiä ja ehkä samalla tukeutua sitten aiempaan tutkimukseen, mutta kyllä varmasti se yksi tekijä on se inhimillinen pääoma, eli se osaaminen, joka nyt tässä Oulunkin tapauksessa on keskeinen. Eli nämä Nokialta, jotka on menetti työnsä sitten Nokian lähdön myötä, niin heillä on korkea osaaminen, korkea koulutus ja sitten työn kautta hankittu osaaminen, joka sitten tässä tapauksessa niin kuin muuttuu uudeksi yritystoiminnaksi ja uusiksi työpaikoiksi. Että kyllä se on niin kuin itse näen sen kaikista keskeisimpänä sen siltä kannalta, että Oulu on sitten noin hyvin selvinnyt tästä iskusta. No sitten se, mistä jo aiemmin puhuttiin, niin tämä monipuolinen elinkeinorakenne, niin se on sitten kanssa semmoinen mihin mikä tuo jonkinlaista turvaa tai semmoista niin kuin sitten sitä mahdollisuutta pärjätä myös muuttuvassa tilanteessa. Ja sitten ehkä vielä sen lisäisin, että niin kuin tässä jotenkin Oulun tapauksessa tämmöinen niin kuin uudistuminen ja se dynamiikka ja se, että sitten kun yhdeltä tuotteelta niin yhdelle tuotteelle tulee maailmanmarkkinoilla vaikeuksia, niin tartutaan sitten johonkin toiseen, että ei väkisin yritetä niin kuin tavallaan taistella markkinavoimia vastaan, vaan käytetään niitä hyväksi. Tartutaan siihen, että mikä nyt menisi maailmalla kaupaksi, mille olisi tarvetta. Kyllä, juuri näin. Ja siis se inhimillinen pääoma on tietysti se on aivan siellä kaiken takana ja ratkaisevassa roolissa. Että tietenkin sielläkin, että miksi Nokian insinöörit ei muuttaneet muuta kuin hyvin pienessä määrin tämän pahan kriisin aikaan alueelta pois, niin totta kai siellä on sitten monia tekijöitä, että esimerkiksi asuntomarkkinaan liittyvät kysymykset, että pahimmillaan Oulussa oli yli 600 omakotitaloa myynnissä. Mutta minä en usko, että se niin kuin on mitenkään se pääselitys sille, että ihmiset halusivat jäädä sinne. Kyllä siellä on semmoinen halu sitoutua alueen kehittämiseen ja alueella pärjäämiseen, niin kyllä se on siellä niillä ihmisillä olemassa. Ja minusta se on erinomaisen hyvä asia, että valtakunnassa on tämän tyyppisiä keskittymiä, joissa tämmöinen eetos on vallalla. Että on erittäin tärkeää, että metropoli, pääkaupunkiseutu pärjää hyvin ja niin kuin nyt on viime aikoina uutisissa nähty, niin parannettavan varaa on täälläkin, jos verrataan maailman metropoleihin, mutta että ei se hyvä lopputulema ole, että me kaikki alamme tänne siirtyä, ei siitä mitään hyvää missään nimessä seuraa. Mutta sitten tähän niin kuin politiikkaan, niin ehkä vois sitten yleistää semmoisesta vähän yleisemmästä tuloksesta, joka aika paljon on ollut nyt esillä. Nimittäin se, että Suomessakin on tehty tutkimusta, jossa selvästi on voitu osoittaa, että monessa kohdassa yritystuet ei johda mihinkään erityisen tehokkaaseen lopputulokseen. Ja mä luulen, että se syy on just tämä, mitä Signe tuossa avasit, että jos niitä tukia annetaan vaan ikään kuin jollakin vanhalla perusteella, että kun näin on tehty ennenkin, niin silloin se niiden tukien käytön insentiivi ei ole kohdallaan, vaan niitä tukia pitäisi nimenomaan kohdentaa oikeasti aidon uuden tuotannon ja asioiden käynnistämiseen ja niiden ympärille, jopa ihan niin kuin tähän mikroyrittäjyysporukkaan. Mä uskon, että se on juuri näin, niin kuin Signe sanoit. Uusiin asioihin tarttumista pitää rohkaista. Suomessahan jotkut esittää, että ajatuksia, että meidän talouden sopeutumista tämänkin tapaisiin niin kuin
ongelmiin ja sokkeihin, mitä esimerkiksi Oulussa on koettu, niin sopeutumiskykyä heikentäisi meidän työmarkkinainstituutioiden jotkut piirteet, palkanmuodostus. Mitä te, onko teillä ajatuksia tästä? Onko niin, että meikäläinen työehtojärjestelmä, työehtosopimusjärjestelmä, palkanmuodostus on sillä jollain tavalla jäykkää niin, että se estää tämmöistä alueellista sopeutumista? Mä voisin Oulun kohdalta todeta sen, että me katsottiin sitä, että nämä ihmiset, jotka Nokialta työllistyy hyvin nopeasti, niin miten heidän palkkatasonsa suhteutuu siihen palkkatasoon, millä he oli Nokialla töissä. Ja aluksi se oli selvästi alhaisempi. Ja nyt sitten viime aikoina on sitten ruvennut nousemaan. Tietenkin siitä on hirmuisen vaikea sitten sanoa, että kuinka paljon siinä on työmarkkinaan ikään kuin jotenkin rakenteellista liittyvää ongelmaa, kuinka paljon siinä on työnantajien hyvää neuvotteluasemaa, kun työvoimaa oli saatavilla. Mutta minusta se jo, että ihmiset olivat valmiit ottamaan vastaan työtä alhaisemmalla palkalla kuin missä olivat aikaisemmin olleet töissä, niin olisi indikaatio siihen suuntaan, että meidän työmarkkinoilla voitaisiin uudistuksia kyllä yrittää rohkeammin ajalle. Ja sitten ehkä lisäisin sen vielä, tämä on vaikea kysymys niin kuin tavallaan alueellisesta näkökulmasta, että kuinka paljon se työmarkkinajärjestelmä on niin kuin sitten alueellisesti liian jäykkä, mutta ehkä niin kuin voisin tuoda tähän uuden ulottuvuuden niin kuin ajallisesti, eli ehkä se sit työmarkkinajärjestelmä on ajallisesti liian jäykkä, eli monesti toivotaan, alleviivataan, havitellaan pitkiä sopimuksia, että saataisiin niin kuin sovittua palkoista mahdollisimman pitkällä aikavälillä. Ja sitten voi olla, että niin kuin nyt on nähty, että sitten kohtaakin joku äkillinen tilanne sitten Suomen talouteen ja sitten ei pystytä niin kuin työmarkkinapuolella riittävän nopeasti sitten semmoisessa tilanteessa reagoimaan, että ehkä siinä puolella ainakin on niin kuin joustavoittamisen varaa. Aivan. Tästä jos vähän mennään hiukkasen toisiin teemoihin, niin tässä Rauli puhui tästä jo, että vähän kertoi siitä, että millä tavalla osan siitä tarinasta varmaan, että millä tavalla Oulusta tuli niin kuin tietynlainen korkean teknologian osaamis- ja kasvukeskus. Mutta tähän on niin kuin taloustieteen piirissä sinänsä tehty aika paljon tätä tutkimusta siitä, että miten tuotanto maantieteellisesti ikään kuin kasautuu, miten Suomessakin on syntynyt kasvukeskuksia, miten maailmassa on syntynyt tämmöisiä niin kuin valtavia kasvukeskuksia. Ja tästä maantieteellisestä kasautumisestahan on muun muassa tunnettu nobelisti ja väsymätön keskustelija professori Paul Krugman tehnyt tutkimusta. Signe, sä oot mun käsittääkseni ainakin tämän inhimillisen ikään kuin pääoman näkökulmasta vähän näitä asioita, tai et varmaan vähänkään, vaan paljonkin tutkinut, niin pystytkö kiteyttämään sitä, että mitä tämä tutkimus, jota taloustieteen piirissä on tehnyt, niin mitä se meille kertoo? Ottaako se meitä jollain tavalla ymmärtämään tätä Suomessa toteutunutta kehitystä? No, tuli aika monta asiaa samassa kysymyksessä, mutta jos lähdetään sieltä Krugmanista, että ennen kuin hänestä tuli koko päivän toiminen keskustelija, niin hänhän on saanut aika erittäin elegantin teorian siitä, miten tuotanto sijoittuu. Ja tässä tuotannon sijoittumisessa on niin kuin tämmöistä kolme elementtiä, eli skaalaedut, se, että kannattaako tuottaa kaikki samassa paikassa vai eri paikassa. Sitten kuljetuskustannukset ja markkinoiden koko ja etäisyys. Ja sitten näitä kolmea asiaa optimoimalla, niin yritykset sitten miettii, että mihin kannattaa sijoittua. Ja sitten esimerkiksi tämmöisissä tapauksissa sitten tämmöinen, se mikä sitten sitä keskittymistä monesti sitten vetää on se markkinoiden läheisyys.
Eli yritykset sijoittuu sinne, missä on asiakkaat. Ja tämä on ihan tämmöistä mielenkiintoinen niin kuin kehikko, tämä kolmen kulman niin kuin kehikko. Eli ne keskittymisen edut, kuljetuskustannukset ja markkinoiden läheisyys. Että sitä pystyy tavallaan soveltamaan alueiden välillä, mutta myös ihan globaalisti. Että varmasti myös siinä, että kännyköitä ei tehdä enää Suomessa, on kyse juuri siitä, että markkinat on sitten jossain muualla ja näin. Haluatteko tähän jotain? Kyllä se on juuri näin, että nämä keskittymisedut, ne kerta kaikkiaan on kiistattomia. Että kyllä siellä varmaan sitten myöskin niin kuin työmarkkinoiden toimintaan liittyviä asioita, että kun on paljon samantyyppistä yrityskantaa yhdellä alueella, niin siellä myöskin työvoiman liikkuvuus on silloin helpompaa. Samaten ideoiden ja ajatusten liikkuvuus, innovointi paranee silloin, kun on paljon porukkaa koolla. Et kyllä nämä asiat ilman muuta on niitä semmoisia, jotka sitä keskittymistä tukee ja edistää ja edesauttaa. Mutta tietenkin sitten voi kysyä, että onko sielläkin niin sitten jossain kohti semmoisia niin kuin negatiivisempia piirteitä aiheuttavia juttuja, että totta kai siellä ruuhkautuminen sitten kasvaa, hinnat nousee, asunnot on kalliita, ympäristön laatu alkaa helposti kärsiä, että kun ihmisten muuttohalukkuutta, liikkuvuutta on tutkittu, niin yhä selkeämmin alkaa nousta näkyviin se, että tämmöisiin elämän laatuun liittyviin asioihin kiinnitetään enemmän ja enemmän huomiota, ja ne taas sitten monesti toimii paremmin tämmöisillä ei hirmuisen kovasti keskittyneillä alueilla. Kyllä se trendi on tietysti tämä kaupungistuminen ja niin kuin Suomen sisällä myös näiltä niin kuin, ongelmapaikkakunnilta, jos niin sanotaan, niin on virta kohti maakuntakeskuksia ja sitten taas maakuntakeskuksista yliopistokaupunkeihin ja suurempiin kaupunkeihin, että se on tavallaan niinku tämmöinen tietynlainen painovoimateoria, että se saa sen tietyn massan, niin se houkuttelee sieltä ympäristöstä sitten myös niitä resursseja sitten puoleensa. Totta, kyllä se on se perusvoima. Tietysti menee juuri noin. Siinä sehän on tutkinut sitä, että ikään kuin mitkä taustatekijät vaikuttavat siihen, että ihmiset muuttaa paikkakunnalta toiselle. Et jos ajatellaan että kasvukeskuksiinkin muuttamista, niin se ihan yksittäisten ihmisten kotitalouksien päätöksethän siitä ikään kuin kehitystä sitten viime kädessä ajaa. Yksi, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin yksi on havainto tämän tutkimuksen pohjalta on se, että perheet muuttaa töiden perässä usein silloin, kun perheen sisällä naisen tulot on lähtöpaikkakunnalla suuremmat kuin miehen tulot. Että tämä naisen suhteellisen hyvät tulot perheen sisällä nähdään tämmöisenä ikään kuin väliaikaisena tilanteena. Ja usein näiden muuttojen yhteydessä nimenomaan miesten tulot kasvaa, eli miesten töiden perässä muutetaan. Onko mä ymmärtänyt oikein sen? Joo, on kysymys. Olet kyllä todella tarkasti lukenut minun väitöskirjaani. Että, joo, mutta näin tosiaan olen tutkimuksessani havainnut. En tiedä, pitääkö enää paikkaansa, että on kuitenkin jo jonkun ehkä, mitenköhän se nyt on, reilun 10 vuoden takaa se tutkimusaineisto, mutta näin tosiaan sain tällaisen tutkimustuloksen, jossa tutkin tätä perheiden niin kuin muuttamista ja sitä perheen niin kuin sisäistä tulonjakoa niin sanotusti, että tällaiset perheet sitten, joissa naisella oli korkeammat tulot, niin muuttamisen jälkeen miehellä olikin korkeammat tulot. Eli jollain tavalla olen sitten tulkinut sen nimenomaan niin, että se miehen heikko työmarkkina-asema, kenties työttömyys, on sitten niin kuin kannustanut perhettä muuttamaan toiselle paikkakunnalle. Eli kyllä se edelleen näyttäisi Suomessakin olevan niin, että sitten miehen työn perässä
perhe muuttaa. Mutta täytyy tutkia asiaa vähän tuoreemmalla aineistolla, että miten se on tänä päivänä. Aivan, tietysti ajat muuttuu ja ihmisten käytös ehkä tässäkin suhteessa saattaa muuttua. Miten jos ajatellaan tätä niin kuin töiden perässä muuttamista sit noin niin kuin laajemmin, niin joskus sanotaan, että Suomessa yksi keskeinen ongelma meidän työmarkkinoilla ja työllisyystilanteessa niin on ikään kuin tämmöisen niin sanottu kohtaanto-ongelma, eli meillä on ihmisiä, joilla on tietynlainen osaaminen, koulutus, jotka asuu tietyllä alueella ja sitten niitä töitä olisi tarjolla niin kuin muunlaiselle osaamiselle, koulutukselle ja alueelle, niin näettekö te, että tämä on keskeinen, kuinka keskeinen ongelma tämä on Suomen taloudelle tällä hetkellä? Onko meillä iso tämmöinen ikään kuin alueellinen epäsopivuusongelma meidän työllisyysongelmien taustalla? Se on aika vaikea sanoa, että varsinkin nyt niin kuin viimeisen vuosien aikana, kun työttömyys on noussut kautta Suomen, niin sieltä on ehkä vaikea sitä sanoa, että mikä se yhteensopivuusongelma siellä työmarkkinoilla sitten on ja koskeeko se niin kuin sitä, että ne työttömät on väärillä alueilla vai onko niillä väärän tyylinen koulutus vai onko ne avoimet työpaikat semmoisia, mitkä ei sitten mitä ei koeta niin kuin omikseen ehkä että on niin kuin joitakin mittareita, jotka kertoo no toisaalta siitä, että tämä kohtaanto-ongelma on kasvanut, mutta sitten on myös olemassa tutkimuksia, joissa havaitaan, että taas jonkin verran pienentynyt tämä ongelma, mutta niissä tapauksissa niin siellä saattaa olla semmoinen harha, että kun työttömyys on lisääntynyt myös kaupungeissa, niin se ikään kuin näyttäytyy sitten siltä, että niitä työttömiä on sitten runsaammin tarjolla niitä avoimia työpaikkoja kohde. Et se on vaikea sanoa. Sitten tietenkin niin kuin on semmoista ilmiötä näiden lopetettujen tehtaiden tapauksessa, että sieltä pistetään osa ihmisistä niin sanottuun eläkeputkeen tai työttömyysturvan lisäpäiville odottamaan sitten sitä eläkettä. Ja nämä ihmiset sitten tahtoo olla sellaisia, jotka ei lähde sieltä paikkakunnalta minnekään ja jää sitten tosiaan odottamaan sitä eläkettä. Ja sitten ehkä nuorempi sukupolvi aidosti muuttaa sen työn perässä sitten kaupunkeihin. Tuo Pellervon taloustutkimus viime syksyn ennusteessa muistaakseni katso vähän näitä maakunnittaisia kohtaantotilanteita, sitä miten työttömien määrä ja avointen työpaikkojen määrä on maakunnassa kehittynyt. Ja jos oikein muistan, niin erityisesti nimenomaan sit näillä ehkä paremmin pärjäävillä alueilla, kuten Uudellamaalla, niin näkyisi tällainen, eli työttömyys ja avoimet työpaikat yhtä aikaa kasvaisi. Mutta tämä on tosiaan monimutkainen ongelma ihan jo tilastoimisenkin kannalta, mutta kyllä siinä varmaan niin kuin jossain määrin huomio kuitenkin kiinnittyy niin kuin kannustimiin, että onko nämä työpaikat sellaisia, että niihin kannattaa tarttua, onko niin, että esimerkiksi sitten työttömyysturvalla pärjää lähes yhtä hyvin, että se työn laatu tai palkkataso ei ole sellainen sitten, mihin työtön tarttuisi. Ja toinen sitten tämä alueellinen liikkuvuus, eli kannattaako muuttaa sitten sen työn perässä. Ja tästähän on Olli Kärkkäiseltä nyt tämän talven aikana, onko helmikuussa tullut ihan tuoretta tutkimustietoa, jossa hän on ihan yksilötason simuloinnilla tarkastellut sitä, että paljonko jää käteen, jos muuttaa, on työttömänä esimerkiksi Tampereella ja muuttaa työn perässä Helsinkiin. Ja hänen laskelmiensa perusteella erityisesti sitten tämä korkeammat asumiskustannukset olisi sellainen tekijä, joka niin kuin tätä kohtaanto-ongelmaa niin kuin saisi aikaan. Eli
vähän, koska asumiskustannukset on korkeat, niin tekee työn perässä muuttamisesta sitten ei kannattavaa. Yksi trendihän meillä Suomessa on ollut myöskin se, että suomalaisten meillä syntyvyys on ruvennut vähenemään mikä vaikuttaa toki sitten moneen asiaan, mutta näiden muassa myöskin meidän julkisen talouden pitkän aikavälin näkymiin. Mutta jos ajatellaan tätä kysymystä, niin se kytkeytyy myöskin tähän alueelliseen kehitykseen. Mä oon siinä lukenut sun tekstejä myöskin siltä osin, että mä törmäsin sun tekstissä semmoiseen termiin kuin avioliittomarkkinoilla vallitsevaan alueelliseen kohtaanto-ongelmaan. Pystytkö avaamaan, mistä tässä on kysymys? Joo, tämä on myös mielenkiintoinen asia. Ja Hesarikin tästä joku aika sitten kirjoitti, että tämä on ihan mielenkiintoinen. Eli tilanne on tässä maassa se, että kaupungeissa yksin elävistä naisista on ylitarjontaa ja sitten maaseudulla yksin elävistä miehistä on ylitarjontaa. Eli jos katsotaan kuinka monta niin kuin sinkkunaista, sinkkumiestä on missäkin kunnassa, niin tällainen kohtaanto-ongelma on. Ja tähänhän on sitten kaksi ratkaisuakin olemassa. Toinen tietysti on se, että kaupungistuminen jatkuu ja sitten niitä sinkkumiehiäkin vähitellen sitten muuttaa kaupunkeihin ja saadaan tilannetta tasoitettua. Toinen on sitten ehkä tällainen enempi MTK-lainen ratkaisu, jossa sinkkunaisia laitetaan linja-autoon ja viedään tanssilavalle maalle, että sillä tavalla sitten tasoitetaan tätä avioliittomarkkinoiden kohtaanto-ongelmaa. Se kuulostaa sympaattiselta. Tässä on tietysti semmoinenkin ikään kuin tätä asiaa voi katsoa myöskin, että on vähän pessimistisemmin, että Yhdysvalloissahan on jotkut tutkijat sitä mieltä, että se, minkä takia jonkin verran on selvästi lisääntynyt se, että niin kuin parhaassa työiässä olevat miehet syrjäytyy ja myöskin se, että niin kuin niiden sairastavuus ja itsemurhat on kasvanut ja niin edespäin saattaa liittyä siihen, että miehet ei enää kertakaikkiaan ole, niin kuin, moni mies on semmoisessa tilanteessa, että niin kuin ne ei enää ole niin kuin houkuttelevia partnereita, kandidaatteja täällä avioliittomarkkinoilla ja parimuodostusmarkkinoilla ja naiset kertakaikkiaan enää niin kuin huoli näitä miesreissukoita ja se näkyy nyt Yhdysvalloissa näissä tilastoissa. Näettekö te tämmöistä riskiä Suomessa tämmöisestä kehityksestä? Yleisö naurattaa, kun ekonomistit keskustelevat aiheesta avioliittomarkkinat. Mutta se on kunnioitettava tutkimusaihe kansantaloustieteessä. Joo, siis kyllä, siis sen lisäksi, että on tämä alueellinen kohtaanto-ongelma, niin sitten on tämmöinen koulutuksellinen kohtaanto-ongelma. Eli yksin elävät naiset on keskimäärin niin kuin naisten joukossa sieltä koulutetummasta ja hyvin ansaitsevasta päästä. Ja sitten yksin elävät miehet on sitten miesten joukosta taas heikommin koulutetusta ja heikommin ansaitsevasta päästä. Eli kyllä tässä on niin kuin tämmöistä riskiä ja se, että jotkut ovat niinkin sanoneet, että avioliitto on niin kuin miehelle hyväksi ja naiselle haitaksi. Että tästä aivan voisi tehdä myös tällaisen johtopäätöksen, mutta kyllä tämä on ihan oikea probleema. Ja yksi trendi kai Suomessakin on se, että yksin huoltajatalouksien määrä kasvaa hirmuisen nopeasti. Ja se jollain tavalla niin on varmaan sitten seuraus tästä kohtaanto-ongelmasta myös. Aivan. Tämä on ollut mielenkiintoista keskustelua. Meillä kello 6 lähestyy. Mä ajattelin, että yleisöllä voi olla mielessä jotain kysymyksiä, niin tässä olisi vielä pariin kysymykseen hyvin aikaa. Niin kuin tässä todettiin, niin mikrofoni on hyvä olla ja toivon, että sitten esittelette itsenne kysymyksen aluksi, mutta paneelille sitten voi olla sitä kysymyksiä. Nimeni on Matti Remes ja minä olen humanisti, en ymmärrä taloudesta juuri mitään, mutta minä jään ihmettelemään, että te puhutte vain puhtaasti taloudellisena ongelmana tätä alueellista eriytymistä. Sillähän on tietysti pitkät myös historialliset
ulottuvuudet tällä kysymyksellä. Joku vuosi sitten Tampereen yliopistossa tehtiin väitöskirja sosiologis-historiallisesta näkökulmasta. Ja siinä verrattiin Etelä-Pohjanmaan ja Savon, muistaakseni Pohjois-Savon yrittäjyyttä. Mutta nyt minä en ole sitä teosta valitettavasti lukenut, että en pysty enempää siitä sanoa, mihinkä tuloksiin siinä päädyttiin. Mutta uskoisin, että ne tekijät, minkä takia eri alueet kehittyvät eri tavalla, niin sillä on hyvin moninaiset syyt, jopa pelkästään maantieteelliset, asutusmaantieteelliset. Itä-Suomi oli niin kuin tiedetään, niin vaara-asutuksen, mäkiasutuksen aluetta. Ihmiset elivät erillään. Pohjanmaalla oltiin jokilaaksossa toisten lähellä. Ja tämmöisistä tekijöistä voi syntyä ne pienet innovaatiot, kilpailut, vaikutteet, jotka kiihottavat myös yritystoimintaan. Minä olen kotoisin Kiuruvedeltä ja olen kulkenut aina sekä Savon että Pohjanmaan rataa sinne käydessäni siellä Ylä-Savossa. Ja jo opiskeluaikana minä panin merkille, että ihmiset käyttäytyvät hyvin eri tavalla junassa, Savon radan junassa ja Pohjanmaan junassa. Ja nyt minulla on viime vuosina ollut mahdollisuus käydä Kauhajoella poikani appivanhempien luona. Minä yllätyin suuresti, kun minä olen kaksi kertaa ollut Kauhajoella ja tutustunut siihen voimakkaaseen yritteliäisyyteen, mikä näkyy jopa siellä maaseutukylissä olevina teollisuusyrittäjätiloina halleina, mitä esimerkiksi Kiuruvedellä ei ole. Kiuruvesi on taas puolestaan sellainen vahva, itse asiassa on vahvin maatalous, karjatalous ja lihakarja kasvatuspitäjä kunta ennen näitä viimeisten vuosien suuria kuntaliitoksia. Että siellä satsattiin tähän maatalouteen voimakkaasti, mutta ei osattu katsoa sitten eteenpäin, eikä sitä yritteliästä syntynyt vastaavaa. Siellä väestökato on ollut hyvin voimakasta. Sodan jälkeen 50-luvulla siellä oli 16 000 asukasta, niin kuin suurin piirtein Kauhajoillakin sama määrä. Tänä päivänä Kiuruvedellä on enää vähän yli 8 000, Kauhajoilla 14 000. Että minulla nyt ei ole humanistina tähän lääkkeitä, mutta sanoisin, että Suomen Pankilla on tutkimusosasto ymmärtääkseni, niin tähän historialliseen ulottuvuuteen pitäisi näissä aluekehitysasioissa kyllä kiinnittää huomiota. Sieltä varmaan löytyisi hyvin monia eri tekijöitä, jotka voisivat tänäkin päivänä olla vielä ratkaisemassa näitä asioita myönteisempään suuntaan, niin että tämä asutus tasaisesti säilyisi maassa. Sehän on meille kaikille kumminkin joka tapauksessa tärkeä asia. Kiitos. Onko panelisteilla tähän kommentoitavaa? No ihan sen voisi heti todeta, että kiitos, erittäin hyvä puheenvuoro. Et jo siis niin kuin se, että taloushistoriaa meillä opetetaan yliopistoissa tänä päivänä aivan liian vähän. Se olisi erittäin tärkeää meille itse kullekin saada siitä niin syventävää ymmärrystä ja tietoa. Sitten nämä yrittäjämentaliteettiin liittyvät ikään kuin alueelliset tai heimoperinteeseen liittyvät asiat, niin se on tietysti hyvin paljon vaikeampi kysymys ja asia, että lähteä sanomaan selkeästi. Kyllä tietysti kaikki semmoinen arkipäivän indikaatio menee juuri noin kuin sanot. Ja totta on, että Savonmualla startuppeja syntyy vähemmän, mutta sitten, että mikä se oikea syy siellä taustalla on, niin ei sitä mun ymmärtääkseni ole tutkittu ollenkaan riittävästi. Että sekin on ihan oikea havainto, että lisää tietoa tarvittaisiin. Lyhykäisesti vaan voisin kommentoida, että alueet on sellainen teema, jota voi tutkia hyvin monella eri tieteen alalla ja monesta näkökulmasta. Ja me tässä kun ollaan taloustieteilijöitä, niin meillä on niin kuin meidän tutkimuksissa ollut nimenomaan
se näkökulma, että meitä kiinnostaa se alueiden taloudellinen kehitys. Ja olet nimenomaan ihan oikeassa, että on monia muitakin sosiologisia, maantieteellisiä, kielellisiä, tällaisia kysymyksiä sitten, joita muut tieteenalat tutkii. Suomen talouden kannalta keskeistä on ilman muuta se, että me ollaan iso maa ja harvaan asuttu maa, ja me kohdataan erilaisia haasteita kuin ehkä moni muu maa maailmassa ja Euroopassa just sen takia, että meillä nämä alueet tässä suhteessa merkitsee enemmän. Mutta lopuksi tähän vastauksena vielä syytä todeta se, että meillä on tässä lavalla nyt ihmisiä ainoastaan Uudeltamaalta, Keski-Suomesta ja Pohjanmaalta, että me ei ikään kuin savolaisuuden syvimpään tarkoitukseen ehkä sitten pystyttäessä pureutumaan. Ja ikävä kyllä nyt kello on 6, joten lopetetaan tilaisuus tähän. Kiitos panelisteille, kiitos yleisölle, tämä oli mielenkiintoinen keskustelu.